Joo, nyt ollaan Phuketissa täällä Ravai Beachin Kupesyys hotellissa. Ja tässähän on siis tämmönen rakennustyömaa ja mehän ollaan totuttu kanssa siellä Suomessa, että se näyttää tämmöiseltä, kun kaikki on vähän niin kuin aloitusvaiheessa. Ja sanotaan näin, että onko kympitetty toi nosturi? No sitä en tiedä. Mutta siellä tuodaan tommosella pikku Nissanilla tavara. Ei kun ne hakeekin telineitä sieltä, mutta siis siinä kai aletaan tekemään jotain, tai sitten on jo tehty jotain. En tiedä, mutta aika röisiä meininkiä Myanmarin pojilla. Myanmar boys, Myanmar man. Jep, että ystävilleni, jotka ovat siis monet rakennusalan ammattilaisia, niin kyllähän he varmaan hämmästyisivät, kun he, jos ei ole jo nähnyt tätä kaaosta, mitä nämä saa aikaan, niin varmaan hämmästys näkisi. Mutta tämmöistä. Nyt me lähdetään kahville kuljettajan kanssa ja varmaan palataan ehkä huomenna asiaan. Mutta tämmöistä. Kiitos teille, jos jaksatte katsoa. Ja nämä on short-videoita sen takia, että kukaan ei jaksa mun tyhmiä juttuja kuunnella pitkään. Niin sen takia nämä on short-videoita. Mutta tuolla tosiaan kaverit lähtee pikkuhiljaa himaan. Äsken lähti 2 pikapillistä äijää. Se oli 20 äijää lavalla per pikuppi. Mutta näin. Mukavaa iltaa kaikille!